Mä oon Kalle Nurkling ja mä tein Aalto Ykkösen 3-4 vuotta mekaanista suunnittelua. Piirtelin kädikuvia ja kädimalleja käytännössä. Tällä hetkellä mä oon töissä Ilmatieteen laitoksella jatko-opiskelijana ilmakehämallennusryhmässä, jossa tehdään mallien kehitystä ja ilmakehätutkimusta. Aalto Ykkösestä sai semmoiset valmiudet, että kun sai hyvän kuvan, miten tuotekehitysprojektit toimii, mistä oli tosi paljon hyötyä edellisissä työpaikoissa. Ja sitten ylipäätään semmoiset projektinhallintataidot ja tiimityötaidot kasvoi hyvin paljon Aalto Ykkösen myötä.